Euroopassa olevat amerikkalaiset ovat lisänneet turvatoimia kaikkialla uusien terroriskujen varalta. Samalla amerikkalaisten turistien tulo Eurooppaan on romahtanut. Yhdysvallat on kätkenyt kasvonsa Pariisissa. Sen tiedotuskeskuksen nimi on peitetty maalilla, liput ja kyltit viety varastoon. Ovella turvamies tutkii niiden kävijöiden laukut, jotka tietävät, mikä valkean aidan takana nimettömässä talossa sijaitsee. Amerikkalainen Pariisissa haluaa sulautua nyt väkijoukkoon. Hän ei puhu kovaa äänisesti, ja jos hän on diplomaatti tai liikemies, hän käyttää päivittäin eri reittiä työmatkoillaan. Vain Yhdysvaltain tarkoin vartioidussa suulähetyssössä liehuu vielä tähtilippu. Sen naapurina on yksi Pariisin kuuluisimmista hotelleista. Huonetilaukset ovat tiettävästi pudonneet puoleen normaalista. Amerikkalaiset ovat joukolla peruuttaneet lomamatkojaan Eurooppaan. Right after the strike, we thought about the possibility that something could happen while we were here. Then we decided that something could happen while we were at home to us also. Ranskaan odotettiin tänä vuonna paria miljoonaa amerikkalaisturistia. Yhteensä 30 miljoonasta matkailijasta he ovat edelleen tuottoisimpia, käyttävät rahaa keskimäärin 3 kertaa enemmän kuin eurooppalaiset. Libyaan tehdyn kostoiskun nostattamat poliittiset mainingit ovat asettumassa, mutta ne toivottavat esiin täällä herkässä olevan Amerikan vastaisuuden ja muistuttivat ranskalaisille, että jenkit pitävät heitä edelleen korskeina pelkureina ja liittolaisista epäluotettavimpia.